Hyvää iltaa. Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran tiistai-illan luentotilaisuuteen. Voi melkein sanoa, että on sali täys, mutta eturivissä on vielä paikkoja. Tänään meillä on ohjelmassa Julius Telivuon esitys Deleuze ja luonnonfilosofia. Julius on filosofian tohtori ja Jyväskylän yliopistosta ja toimii siellä postdoc-tutkijana. Varmaan tämä on yksi sun tärkeitä aiheita sitten, että ole hyvä. Kiitos. Joo, mä oon oikein iloinen tästä mahdollisuudesta päästä luennoimaan tänne Luonnonfilosofian seuran kutsumana. Ja Deleuze tunnetaan maailmalla ja myös Suomessa etenkin yhteiskunnallisesta ajattelustaan ja sitten myös toisaalta esteettisistä kirjoituksistaan. Mutta Deleuzea voi kuitenkin monessakin mielessä sanoa nimenomaan luonnonfilosofiksi. Ja hän oli koko uransa ajan kiinnostunut luonnontieteistä ja viittasi töissään toistuvasti tieteellisiin teorioihin ja käsitteisiin. Ja tämä on hyvin keskeinen ja omaperäinen osa Deleuzin ajattelua. Ja luonnontiedekiinnostuksensa lisäksi Deleuze tuntuu jatkavan melko perinteistä luonnonfilosofian tehtävää myös luontoa tutkivan metafysiikan muodossa. Tässä mielessä häntä voi verrata niin antiikin luonnonfilosofeihin kuin sellaisiin 1800- ja 1900-luvun vaihteen filosofeihin kuin Henri Bergson, ranskalainen ja sitten englantilainen Alfred North Whitehead, joita voisi myös sanoa länsimaiden viimeisiksi suuriksi metafyysikoiksi. Näiden ajattelijoiden töissä metafysiikka ei niinkään käsittele todellisuuden yleisimpiä periaatteita, vaan se tietyllä tavalla jatkaa siitä, mihin luonnontiede päättyy. Eli niin kuin tämän metafysiikan kreikkalaisen alkuperän mukaisesti metafysika, eli luonnollisten asioiden jälkeen. Deleuzin mukaan tiede on sekä luova että konservatiivinen voima. Että siinä on nämä kummatkin tavallaan suunnat tai taipumukset. Ja tiede on tärkeä osa suhdettamme todellisuuteen, mutta sillä ei Deleuzin mukaan ole monopolia todellisuuden luonteen ilmaisemiseen tai myöskään tutkimiseen. Myös filosofia ja taide ovat vähintään yhtä olennaisia tapoja todellisten ilmiöiden käsittelemiseksi. Tiede kiinnostaa Deleuzea erityisesti luovuuden ilmauksena. Toisaalta tiede on myös tosiaan konservatiivinen voima. Tämä selittää sen, että Deleuze viittaa läpi tuotantonsa erilaisiin luonnontieteellisiin ja matemaattisiin ideoihin ja teorioihin, mutta keskustelee niiden kanssa ikään kuin eri tasolla kuin millä tieteelliset teoriat itse toimivat. Jaottelu luonnon luovaan ja säilyttävään luonteeseen muistuttaa vahvasti Bergsonin ajattelua. Hieman yksinkertaistaen Bergsonin mukaan todellisuuden ja tietoisuuden luovuus kytkeytyy sen ajalliseen kestolliseen puoleen, kun taas tilalliset rakenteet edustavat jähmettymistä ja taantumista. Deleuze pyrkii käsittelemään luovuuden ja toistuvuuden jännitteitä hienovaraisemmin, mutta tämä jännite on hyvin keskeisessä roolissa hänenkin ajattelussaan. Varhaisessa pääteoksessaan Différence et répétition, eli suomeksi kutakuinkin ero ja toisto, ja englanniksi Difference and Repetition, vuodelta 1968 Deleuze suhtautuu hyvin suopeasti luonnontieteisiin ja erityisesti ehkä matematiikkaan tai differentiaalilaskentaan. Tähän vaikutti Ranskassa eri aloilla muodissa ollut strukturalismi 60-luvulla. Ja strukturalismin tunnetuin edustaja oli antropologi Claude Lévi-Strauss, mutta myös Jacques Lacan psykoanalyysin alalla ja matemaatikkojen muodostama Nicolas Bourbaki-ryhmä luonnehtivat lähestymistapaansa strukturalistiseksi. Strukturalismissa sovellettiin luovasti tiettyä semioottista formalismia kokonaisvaltaisesti uudenlaiseen kohteeseen. Ja sitten menisin tähän ensimmäiseen. Mä etenen aika lailla tällä kronologisesti ja sitten muutama näitä eri vaiheita, mitä Deleuzin
eri vaiheet, mitä Deleuzen luonnonfilosofiassa on, ja sitten lopuksi puhun siitä vähän, että miten mun mielestä Deleuzen suhde luonnontieteisiin muuttuu. Ja tässä ensimmäisessä pääteoksessa Différence répétition, eli ero ja toisto, tärkein tieteellinen käsite on differentiaalin käsite. Deleuze esittää uudenlaisen teorian perinteisestä idean käsitteestä tukeutuen tähän matemaattiseen differentiaalin käsitteeseen. Ja tämä Deleuzen perusteesi on se, että ideat, niin kuin ne nyt kaikista perinteisimmin Platon muotoilee ja sitten myöhemmin Immanuel Kant myös, joka on myös tämmöinen tärkeä Deleuzen filosofinen tausta tässä Deleuzen ideateoriassa, niin Deleuzen mukaan nämä ideat on differentiaalisia. Eli hän tulkitsee tämän perinteisen idean käsitteen tämän differentiaalin käsitteen kautta. Ja tämä differentiaalin käsite perustuu niin sanottuun insinöörimatematiikkaan, joka kvantifioi muutosta differentiaalilaskennan avulla. Ja intuitiivisesti differentiaali tarkoittaa äärettömän pientä muutosta, ja Leibnizin ja Newtonin kehittämä differentiaalilaskenta mahdollisti kaikenlaisen muutoksen kvantitatiivisen tarkastelun. Ja oli merkittävässä roolissa tässä luonnontieteiden kehityksessä. Ja Deleuze jäsentää ideateoriansa tukeutuen hyvin yksityiskohtaisesti differentiaalilaskennan eri puoliin. Platonilla, Leibnizilla, Kantilla ja saksalaisilla idealisteilla idea tarkoittaa jotakin todellista, mutta yliaistillista, jonka vain ajattelu voi tavoittaa. Vastaavasti differentiaali muutoksen osatekijänä ikään kuin alittaa havaintokynnyksemme, mutta differentiaalisuhde taas kuvaa todellista ja havaittavaa muutosta, vaihtelua tai liikettä. Eli se Deleuzen peruspointti tässä on se, että kun toi differentiaali, mitä edustaisi tuossa toi dx ja dy, niin se dx edustaa ikään kuin sitä, että se muutos pienenee olemattomiin ja lähestyy nollaa. Ja sitten, eli se tavallaan tässä Deleuzen ajatus on se, että siitä tulee ikään kuin havaitsematon. Ja samalla tavalla ideat on jotain sellaista, mikä vaikka ne vaikuttaa havaittavassa todellisuudessa, niin ne jollain tavalla niin kuin ylittää sen, että ne pystyy tavoittamaan vaan ajatuksella ja samalla lailla Deleuzen mukaan että vaikka näillä differentiaaliyhtälöillä kuvataan nimenomaan jotain konkreettisia tapahtumia, niin sitten tämä ikään kuin on muotoiltavissa vaan abstraktisti ja ajattelutyön tuloksena. Eli Deleuzen mukaan todellisten ilmiöiden osatekijät ovat aina tällaisia. Niitä ei voi havaita sellaisinaan, vaan ainoastaan suhteissaan, joista ilmiöt muodostuvat. Ja tästä tulee tämä toinen Deleuzin pääpointti, että vaikka nämä differentiaalit on itsessään jotain, joka jollain tavalla ylittää tai alittaa meidän havaintokyvyn ilmiöissä, mutta kuitenkin vaikuttaa siellä, on jokin ikään kuin sen ilmiön osatekijä, niin sitten niiden välinen suhde, näiden eri osatekijöiden väliset suhteet on kuitenkin määritettävissä, että niistä ne on jollain tavalla ja havaittavissa. Ja sitten Deleuze kutsuu näitä ilmiöiden differentiaalisia osatekijöitä ideaalisiksi tai virtuaalisiksi. Ja hän mainitsee geenit mahdollisena esimerkkinä
tällaisista ideaalisista ja virtuaalisista aineksista, joiden yhteistoiminta tuottaa olion näkyvät ominaisuudet, mutta jotka eivät sellaisenaan näyttäydy näkyvien ominaisuuksien tasolla. Sitten myöhemmin Anti-Oidipuksessa Deleuze, jonka hän on kirjoittanut 72 kirjoitti yhdessä Félix Guattarin kanssa, niin he soveltaa tätä differentiaalilähestymistapaa myös marxilaiseen työn ja pääoman suhteeseen. Eli työ ja pääoma on olennaisesti tämmöisiä talouden virtuaalisia aineksia, jotka tuottaa sitten todellisen talouden keskinäisessä dynaamisessa suhteessaan, mutta se pointti on taas kerran se, että se niiden havaittava ja todellinen vaikutus työn ja pääoman, niin se ikään kuin nämä on vain työ ja pääoma on vain osatekijöitä tässä todellisessa prosessissa. Ja ne ei ole ikään kuin erillisenä, niillä ei ole mitään semmoista tietyllä tavalla todellisuutta tai mitään semmoista niin kuin yhteiskuntaa vaikuttavaa roolia, vaan yhdessä keskinäisessä suhteessaan. Joo, ja sitten Deleuze lainaa differentiaalilaskennasta ja topologiasta toisen tärkeän käsitteen, joka on merkittävän, joka on ranskaksi singularité tai point singulier, eli tämmöinen merkittävä piste, erityispiste, singulaaripiste tai singulariteetti. Ja tässä tämä matemaattinen tausta on se, että differentiaalisuhteen tai derivaatan pohjalta voi määrittää pisteet, joiden ympäristössä sen differentiaalisuhteen tai yhtälön kuvaama ilmiö käyttäytyy poikkeuksellisella tavalla. Ja vastaavasti esimerkiksi sormenjäljistä voi löytää pisteet, joiden läheisyydessä ja niiden sormen viivojen muoto muuttuu jollain tavalla merkittävästi, kun taas suurin osa viivoista käyttäytyy säännöllisesti. Tai niin. Eli ajatuksena on se, että nämä singulaaripisteet tai tämmöiset jotenkin erityiset pisteet on tämmöisiä olennaisia kohtia siinä ilmiössä, jotka perustuu sitten näiden sen määrittävien tekijöiden, näiden differentiaalisten tekijöiden välisiin suhteisiin. Joo. Eli sitten tämä on tämä niin kuin Deleuzen ideateoria ja tapa käyttää differentiaalin käsitettä. Ja sitten siirtyisin tähän niin kuin aistittavaan puoleen, eli jos nämä ideat tai differentiaalit on Deleuzelle jotain tällaista, mitkä voi tavoittaa tiukassa mielessä vaan ajattelun avulla, vaikka ne vaikuttaakin havaittavissa ilmiöissä, on jollain tavalla siellä taustalla, niin sitten Deleuze jäsentää tätä aistittavan todellisuuden tai todellisuuden aistittavan puolen perusluonnetta intensiivisyyden käsitteen kautta. Eli tosiaan nämä differentiaalit on virtuaalisia aineksia, joiden väliset suhteet ohjaa ilmiöitä. Nämä intensiivisyys on ikään kuin tarjoaa vastauksen siihen, että jos nämä differentiaalit ja niiden suhteet, jos ne ei jollain tavalla ei niin kuin suoraan näyttäydy ilmiöissä, niin tämä intensiivisyys on sitten se ikään kuin näkökulma, jossa tätä ilmiöiden perustaa voi jotenkin lähestyä. Ja intensiivisyydellä Deleuze viittaa välittömästi aistittavaan todellisuuteen. Termillä on pitkä filosofinen historia, mutta tärkeä viittauspiste on 1800-luvulla kehittynyt termodynamiikan tutkimusala.
Tästä on peräisin erottelu intensiivisten ja ekstensiivisten suureiden välillä, joka on edelleen käytössä fysiikassa ja termodynamiikassa erityisesti. Ja ekstensiivisiä ominaisuuksia ovat esimerkiksi pituus, pinta-ala ja tilavuus. Ja tällä on niin monta määritelmää tälle ekstensiiviselle ja intensiiviselle suurukselle, mutta yksi tapa jäsentää näiden välinen ero on se, että nämä ekstensiiviset ominaisuudet on jaettavissa semmoisella niin kuin yksinkertaisella tavalla, eli jos sen niin kuin tilassa, niin kuin tosiaan nämä pituus ja pinta-ala ja tilavuus, kun taas sitten intensiivisiä ominaisuuksia on esimerkiksi lämpötila, nopeus, paine ja tiheys, ja näitä vastaavasti ei voi jakaa samalla lailla yksinkertaisesti tilassa kahtia, vaan se vaatii jonkinlaisen operaation, jos sen järjestelmän luonteen muuttamista. Ja termodynamiikan perusajatus on entropian lisääntyminen ja esimerkiksi lämpötilaerojen tasoittuminen. Deleuze kritisoi termodynamiikan keskittymistä tasapainotilaan, jonka systeemi lopulta saavuttaa ja jota kohti se ikään kuin pyrkii. Hän kiinnittää huomion siihen, että termodynaamisten prosessien ajavana voimana on aina jonkinlainen potentiaaliero, esimerkiksi lämpötilaero tai paineero. Deleuze nimittää kaikkia tällaisia potentiaalieroja intensiivisiksi. Niissä on olennaista dynaaminen liikkeelle paneva voima, joka on seurausta jonkinlaisesta epätasapainotilasta. Ekstensiivisyys taas kytkeytyy staattisempaan todellisuuteen, joka on saavuttanut jonkinlaisen suhteellisen tasapainotilan. Ja tosiaan ekstensiiviset suureet on usein staattisia ominaisuuksia, kuten pituus, massa ja tilavuus. Ja intensiivisyyden tai intensiteettieron paradoksi on Deleuzin mukaan se, että se saa aistittavat ilmiöt tapahtumaan, mutta se itse ikään kuin peittyy ekstensiivisten ja laadullisten ominaisuuksien alle. Esimerkkinä, eli ikään kuin tällaisten staattisempien ominaisuuksien taakse tai alle. Esimerkkinä tästä voisi olla se, että tunnemme lämpötilaerojen tasautumisen ilman ja ihomme välillä kylmänä tuntemuksena. Emme havaitse lämpötilaeroa tai sen alulle panemaa lämmön poistumista iholtamme, vaan laadullisen aistimuksen kylmä, jonka sitten liitämme ilmaan. Ja Deleuzin pyrkimyksenä ei ole kritisoida termodynamiikan tutkimustuloksia, vaan hän pyrkii jäsentämään termodynamiikan perusoletuksia ja sitä, millaisesta ajatusmaailmasta nämä ovat peräisin. Järjestelmän tasapainotilaa painottava perinteinen termodynamiikka tukeutuukin perinteisen ajatteluun, joka korostaa pysyviä staattisia ominaisuuksia, ykseyttä ja samuutta. Deleuzin tavoitteena erossa ja toistossa taas on osoittaa eron ja eroavaisuuden ontologinen perustavuus. Ja tuli sitten toinen tähän intensiteettieroihin Deleuzin toinen olennainen näkökulma on yksilöityminen, tämmöiset yksilöitymisprosessit, jotka Deleuzin mukaan on sen niin kuin liittyy olennaisesti intensiteettieroihin. Ja yksilöitymisellä Deleuze viittaa prosessiin, jossa olio kehkeytyy. Yksilöityminen perustuu virtuaalisiin aineksiin aina, eli näihin ja niiden välisiin suhteisiin, mutta sitten tämä yksilöitymisprosessi on Deleuzin mukaan jollain tavalla tämmöinen aistittava tai esiaistillinen. Ja yksilön kehittyminen on siis aistittavien asioiden piirissä, mutta ei ole vielä saanut mitään tunnistettavaa muotoa. Ja tämä erottaa sen varsinaisista aktuaalisista olennoista, eli jollain tavalla sellaisista, jotka on tunnistettavissa
ja jollain tavalla näyttäytyy niin kuin valmiina, eikä tällaisen, että ne ei ole enää tällaisessa muutosprosessissa. Ja Deleuze luonnehtii todellisuuden kehkeytyvää näkökulmaa intensiiviseksi, tai sen kehkeytyvää puolta. Ja Deleuzen mukaan aktuaalinen tunnistettava todellisuus perustuu suurilta osin tapaamme jäsentää todellisuus. Eli suurimmilta osin emme havaitse todellisuutta kaikessa rikkaudessaan. Havaitsemme ympäröivistä ilmiöistä ne piirteet, jotka ovat olennaisia toimintamme kannalta. Deleuze viittaa tähän ajatukseen representaation tai kuvausten ylivaltana. Lyhyesti sanottuna Deleuzin ajatuksena on se, että oletamme todellisuuden olevan totunnaisten käsitystemme mukainen. Aktuaalinen todellisuus on Deleuzin mukaan todellisuus sikäli kuin se voi olla tietoisuutemme ja kuvaustemme tunnistettava kohde ja vastinkappale. Yksi representatiivisen kuvauskeskeisen ajattelun tunnusmerkeistä on puhe mahdollisuuksista, esimerkiksi Kantin puhe mahdollisesta kokemuksesta. Eli siinä todellisuus näyttäytyy olennaisesti nimenomaan tämän käsitteellisen kehikon kautta, jolla me esitetään todellisuus ja puhutaan todellisuudesta. Intensiivisyys taas viittaa välittömästi aistittavaan, jatkuvasti muuttuvaan ja kehittyvään todellisuuteen. Ja tässä näkökulmassa, jonka mä kuvasin, eli tämä, että jollain tavalla meidän käsitteet ja kategoriat kumpuaisi tämmöistä meidän tarpeista ja konkreettisista tarpeista ja tottumuksista, niin siinä on vahvasti taustalla tämän Henri Bergsonin ajattelu. Ja Deleuze tuntuu omaksumaan perusteellisesti Bergsonin ajatuksen, että kategoriamme ja havaintojemme jäsennys ovat vakiintuneet käytännön tarpeiden ja evoluution tuloksena. Tavallisesti havaitsemme vain sen, mikä palvelee käytännön tarpeita ja pyrkimyksiämme. Bergsonin ja Deleuzen kummankin mukaan tämän vuoksi totunnaisten käsitysten ja havaintojen kyseenalaistaminen vaatii erityisiä ponnistuksia. Bergsonin tukeutuen Deleuze nimittää virtuaaliseksi ilmiöiden perustaa, jonka voi tavoittaa vain ajattelun avulla. Toisaalta hän luonnehtii intensiiviseksi välittömien aistimusten virtaa, joka jää selkeiden ja jäsentyneiden havaintojemme varjoon. Lisäksi virtuaalinen, intensiivinen ja aktuaalinen ovat sekä ontologisia että kokemuksellisia kategorioita. Toisin sanoen virtuaalinen idea on olennaisesti ajateltava kohde, mutta samalla se on todellisuuden rakenne, joka ei riipu siitä, sattuuko joku ajattelemaan sitä. Vastaavasti aistittava intensiivisyys luonnehtii samanaikaisesti esikäsitteellisiä sekavia aistimuksiamme, mutta myös kehkeytymisen tai tulemisen tilassa olevaa yksilöitymisprosessia. Tässä on mulla tämmöinen, en tiedä mutkistaako tämä vai selventääkö tämä, mutta sinne mä oon jaotellut näitä virtuaalisen, intensiivisen ja aktuaalisen suhteita tämän niin kuin toisaalta ajattelun ja aistittavuuden mukaan ja sitten tämän niin kuin käsitteellisyyden suhteen. Eli Eli Deleuze väittää, että kyvyttömyydessämme tiedostaa epämääräisiä muuntuvia aistimuksiamme on kyse samasta ilmiöstä kuin kyvyttömyydessämme kuvata ja havaita muutoksessa olevaa kehkeytyvää prosessia. Hän nimittää tätä aistittavan todellisuuden välittömästi ilmenevää ja tapahtuvaa perusluonnetta intensiiviseksi. Ja biologisessa yksilön kehityksessä karkeasti ottaen hedelmöittynyt munasolu muodostaa intensiivisen yksilöitymiskentän, jonka piirissä yksilö kehittyy virtuaalisen geeniaineksen pohjalta. Valmis yksilö osineen ja ominaisuuksineen taas on aktuaalinen. Virtuaalinen, intensiivinen ja aktuaalinen ovat ontologisia kategorioita Deleuzella,
Eli olennaista ei ole niinkään se, mitä voimme tietää ilmiöstä, vaan mikä on tietyn ilmiön aineksen asema ilmiössä. Geenit ovat virtuaalisia sikäli kuin ne ohjaavat yksilön kehitystä, mutta ne eivät ole suoraan havaittavissa valmiissa yksilössä, eli niissä näkyvissä ominaisuuksissa ja osissa. Hedelmöittynyt munasolu tai solulima taas ovat intensiivisiä sikäli, että ne luonnostelevat yksilöolion konkreettisesti aikaan ja tilaan rajatussa paikallisessa ympäristössä. Deleuze sanoisi, että intensiivinen yksilöitymiskenttä synnyttää yksilön ajan ja tilan, sen keston ja ulotteisuuden tai ulottuvuuden. Syntynyt tai aikuinen yksilö taas on aktuaalinen sikäli, että sillä on geenien säätelemät näkyvät osat ja ominaisuudet, eli fenotyyppi. Ja Deleuze tukeutuu tässä yksilöitymisteoriassaan vahvasti aikalaiseensa Gilbert Simondonin kirjoituksiin. Simondon on hyvin omaperäinen ajattelija, jonka tekniikan filosofiaa käsittelevät kirjoitukset ovat saaneet vasta viime vuosina laajempaa huomiota. Deleuze kuitenkin keskittyy Simondonin yksilöitymistä käsittelemään pääteokseen. Simondonin ajattelua voi luonnehtia systeemiteoreettiseksi metafysiikaksi. Hän pyrkii jäsentämään dynaamiset periaatteet, jotka selittäisivät kaikenlaisten olioiden kehittymisen. Eli fyysis-kemiallisen yksilöitymisen mallina on hänellä kiteytyminen. Ja sitten, eli se, että on tämmöinen metastaattinen liuos, tämmöinen kylläinen liuos, johon sitten tulee joku roska tai rikka, ja joka aiheuttaa tämän, sitten panee alulle tämän kiteytymisprosessin. Ja sitten biologisen yksilöitymisen Simondon taas näkee tämän fyysis-kemiallisen perusdynamiikan jonkinlaisen mutkistumisena, ja samoin hän lähestyy sitten tämmöisten niin sanotusti korkeamman tason, eli psykologisen ja myös yhteiskunnallisen yksilöitymisen dynamiikat. Ja Simondon muotoilee myös teknisen yksilöitymisen periaatteita, että hän lähestyy koneita ja tämmöisiä teknisiä järjestelmiä myös tällaisen jonkinlaisen yksilöitymisen dynamiikan näkökulmasta. Kyse ei ole kuitenkaan reduktionismista, sillä esimerkiksi tämä fyysis-kemiallinen kiteytyminen ei selitä todellisuuden monimutkaisempia ilmiöitä, vaan Simondonin teoriassa ratkaisevaa on dynaamisten prosessien perustavuus ja niiden muunneltavuus. Eli jollain tavalla nämä yksinkertaisemmat prosessit toimii jonkinlaisena tämmöisenä lähtökohtana näille, tai on toiminut näille lähtökohtana näille monimutkaisemmille prosesseille, jota nämä monimutkaisemmat prosessit on jollain tavalla modifioinut ja monimutkaistanut. Ja Deleuze omaksuu Simondonilta ajatuksen yksilöitymisprosessista todellisuuden perustavana dynamiikkana. Vaikka jokaisen yksilön luonne määrittyy pitkälti perimän ja ympäristön kautta, niin yksilöalkion täytyy hyvin konkreettisessa mielessä luoda ja rakentaa itsensä tietyssä ajassa ja paikassa. Sitten, olisiko tähän päättyisi tämä mun difference repetition, eli tämä ero ja toisto osio, niin olisiko tässä vaiheessa jo jotain kysymyksiä, tai että lopussa voi sitten saa kysyä kaikkea mahdollista, mutta jos tässä vaiheessa tulee jotain jo. Mitäs? No, Ilmari sieltä. Ei tämä tarvitse vastata, jos tämä menee liian vaikeaksi. Mutta siis no kyllä mä silloin sen puolen, siinä on jotain tämmöistä muutosta tai jotain se ei ole staattinen, vaan se on jotenkin fluktuaatiosta tai jotain tällaista. Joo. Ekstensiivinen taas on jollain tavalla staattinen, ymmärsinkö oikein? Joo.
metallikappaleiden niin kuin lämpölaajennusta. Joo. No, tietysti on ehkä luonnontiloissa seurassa pakko puhua tästä, mutta suhteellisuusteorian mukaan riippuen nopeudesta niin pituus myös niin vaihtelee siitä, kuinka nopea kappale liikkuu. Mitä sanoiko Deleuze mitään tämän tyyppisestä? No, ei ihan suoraan, mutta se mitäköhän nyt keksisin? Jos kysyt sanoiko, niin ei suoraan. Ei suoraan. Mutta ne on ihan olennaisia kysymyksiä, mutta mulla ei mitään, vaan olen, että ne mun ensin mieleen tulevat vastaukset, mitä Deleuze sanoo näistä, niin ne ei välttämättä, mutta siis ne ei hirveästi selvennä välttämättä tätä, mutta ehkä se nyt, että se lähtökohta Deleuzella on, että jollain tavalla nämä intensiiviset ominaisuudet on sillä lailla perustavampia, että jollain tavalla nämä kaikki, niin kuin ehkä nyt toi on hyvä toi lämpölaajenemisesimerkki, että niin kuin vaikka jossain lämpömittarissa, niin sit se niin kuin pituus riippuu nimenomaan siitä sen lämpötilasta sen nesteen, niin ja samalla se tavallaan siinä näyttäytyy tavallaan suoraan se, että miten tavallaan käännetään se, niin kuin, mikä on sitten alun perin tietysti mielessä tämmöinen intensiivinen ominaisuus, tai että siinä on joku tämmöinen prosessi, minkä tämä lämpötilaero laittaa käyntiin, niin sitten se ikään kuin näyttäytyy tämmöisenä ekstensiivisenä ominaisuutena, jonka pohjalta sen voi sitten myös ikään kuin sitten mitata, tai että tehdään tämmöinen mitta-asteikko, ikään kuin tilallinen mitta-asteikko. Niin sikäli mutta se perusajatus on jollain tavalla ikään kuin nämä ekstensiiviset ominaisuudet on tämmöinen niin kuin lopputulos, johon sitten, tai ehkä voisi ajatella valokuvaa tällaisesta niin kuin prosessista, jossa sitten nämä intensiiviset ominaisuudet ja intensiteettierot on tämmöinen ajava voima. Selvensikö tämä? Joo. Joo, mutta voi tosiaan sitten myöhemminkin pyytää selvennyksiä, mutta siirretään hypätään sitten ajassa 10 vuotta eteenpäin, ja tässä on ja tähän sitten kun 70-luvulla Deleuze aloitti yhteistyön Félix Guattarin kanssa, ja Guattari oli erityisesti ammatiltaan psykoterapeutti ja oli opiskellut niin kuin tämmöisessä psykoanalyyttisessä perinteessä ja sitten myös poliittisesti hyvin aktiivinen. Ja heidän yhteistuotannossaan korostuvat aluksi yhteiskunnallinen ajattelu, eräänlainen marxilaisuuden ja freudilaisuuden yhdistelmä. Ja tässä teoksessa sitten heidän ensimmäinen tämmöinen filosofinen bestseller vuodelta 1972 oli Anti-Oidipus, mutta siinä ei niinkään, siinä tosiaan se keskittyy pitkälti tämmöisen yhteiskuntateoriaan ja sitten ja psykoanalyysiin, ja siinä nämä teemat ei nyt, ne on siellä mukana, mutta nämä mainitut käsitteet ja teemat, mutta ne ei ole semmoinen jotenkin luonnonfilosofinen sisältö on aika lailla loistaa poissaolollaan. Mutta sitten vuonna 1980 he kirjoitti tämmöisen toisen yhteispääteoksen Mille Plateaux, eli suurin piirtein 1000 tasankoa suomeksi ja englanniksi A Thousand Plateaus, tosiaan vuodelta 1980, ja tässä he laajensi näkökulmaansa hyvin äärimmäisesti, eli siinä on aiempaa metafyysisempi ote, mutta sitten siinä on silminpistävää aiheiden äärimmäinen moninaisuus, mihin myös tämä nimi viittaa, eli se viittaa ikään kuin tämmöisiin erilaisiin ympäristöihin, ympäristöjen moninaisuuteen. Eli siinä kirjassa
käsittelee metafysiikkaa, yhteiskuntafilosofiaa, psykoanalyysiä, kirjallisuutta, verkkoteoriaa, kielitiedettä, semiotiikkaa, sosiologiaa, teknologiaa, historiaa, luonnonhistoriaa, geologiaa, etologiaa ja musiikkia. Ja siinä myös sitten on paljon tämmöisiä, tämä on enemmän luonnontieteellisiä luonnontieteellisiä ja luonnonfilosofisia teemoja, eli he ottaa käyttöön tämmöisen uuden käsitteen kuin kerrostuma, jonka avulla he puhuu tieteellisen maailmankuvan eri osa-alueista. Ja tämä on siis ranskaksi strat ja englanniksi olisi stratum. Ja kerrostuman käsite on peräisin sosiologiasta, jossa yhteiskunnan kerrostumilla viitataan eri ihmisryhmiin ja yhteiskuntaluokkiin. Mutta Deleuze ja Guattari ulottavat tämän termin todellisuuden kaikkiin vakiintuneisiin osa-alueisiin. Heidän mukaansa luonnontieteen kohteena ovat nimenomaan erilaiset kerrostumat, esimerkiksi fyysis-kemiallinen kerrostuma. Muita keskeisiä kerrostumatyyppejä ovat elävän luonnon kerrostumat sekä antropomorfiset kerrostumat, jotka on sitten tuolla luonnosteltu. Ja näitä tämän aiemmin mainitun Gilbert Simondonin yksilöitymisanalyysin tavoin näitä kerrostumia eivät määritä varsinaiset luonnonlait, vaan pikemminkin sisäiset järjestymisperiaatteet, eli kerrostuman koostumuksellinen ykseys, niin kuin Deleuze ja Guattari sanoo, eli tämä unité de composition. Eli siinä on jonkinlainen, tämä kerrostuma on jonkinlainen tämmöinen todellisuuden osa-alue, joka sitten tavallaan ne selittää, Deleuze ja Guattari ehkä selittää sen, että se näyttää niin kuin vaikka nyt elävä luonto tai sitten tämmöinen fyysis-kemiallinen luonto, niin se näyttäytyy tämmöisenä kokonaisuutena, niin se selittää, Deleuze ja Guattari tavallaan nimeää tämän kokonaisuuden tämän tämmöisen koostumuksellisen ykseyden. Eli se järjestyy, on joku tämmöinen periaate, jonka mukaan tämä todellisuuden osa niin järjestyy. Ja fyysis-kemiallista kerrostumaa luonnehtii kolmiulotteinen laajeneminen, kuten kiteytymisessä. Ja elämän luonnon kerrostumaa taas määrittää DNA-ketjun lineaarinen kopioituminen. Sitten antropomorfisia kerrostumia määrittävät kieli ja teknologia. Deleuze ja Guattari kutsuvatkin näitä inhimillisiä kerrostumia myös alloplastisiksi, eli muuta muokkaaviksi. Antropomorfiset kerrostumat järjestyvätkin olennaisesti ulkokohtaisesti siinä, missä fyysis-kemiallisten ja elämänluonnon järjestyminen on välitöntä. Yhtäältä antropomorfinen todellisuus kehittyy ympäröivän todellisuuden teknisenä muokkaamisena, ja toisaalta se ilmaistaan merkkeinä ja kielenä, jotka viittaavat niistä irralliseen kohteeseen. Ja Deleuzen ja Guattarin mukaan todellisuus ei kuitenkaan tyhjene kerrostumiin, vaan nämä kerrostumat ovat erilaisten hienovaraisempien ja häilyvämpien prosessien kivettymiä. Kerrostumat itsessään eivät ole luovia, vaan luovuus edellyttää kerrostumien ylittävien prosessien vapautumista. Teknologian kehitys on hyvä esimerkki siitä, miten ihminen on kyennyt kehittämään uudenlaista todellisuutta vanhojen kerrostumien pohjalta. Eli hyödyntämällä vaikka tätä niin kuin materiaalista, tätä fyysis-kemiallista kerrostumaa. Teknologia ei kuitenkaan, ja myös elävää luontoa, niin kuin bioteknologiassa. Teknologia ei kuitenkaan ole pelkkää luomisvoimaa, vaan sen monet ainekset ovat jähmettyneet uudeksi kerrostumaksi, joka uusintaa itseään. Teoksessa Mille Plateau tuo tasankoa luonnontieteiden kuvaama todellisuus siis näyttäytyy konservatiivisina kerrostumina. Piilevänä ajatuksena on, että luontoon sisältyy äärettömästi luovia ja arvaamattomia taipumuksia, mutta myös jähmettymistä ja urautumista. Näihin vakiintuneisiin prosesseihin luonnontiede kiinnittyy. Aiemmassa teoksessa Eroja toista Deleuze ei tehnyt selkeää eroa luonnontieteen ja filosofian välillä. Myöhemmin teoksessa
tasankoa luonnontieteellinen näkökulma näyttäytyy etäisempänä. Tämä liittyy nähdäkseni siihen, että Deleuze ja Guattari keskittyvät hyvin voimakkaasti luovuuden ja uuden syntymisen analysoimiseen. Ja sitten he näkevät ehkä tämän niin kuin luomisen tärkeämpänä edustajana sitten ehkä taiteen ja sitten osittain, no ehkä taide näyttäytyy siinä 1000 tasangossa jotenkin luovuuden olennaisena alueena. Mutta sitten toinen kehityskulku tässä 1000 tasangossa on voimakkaampi materialismi. Tämä näyttäytyy nähdäkseni siten, että 1000 tasangossa teknologian ja tekniikan analyysilla on merkittävä rooli. Nomaditieteen käsitteellään he korostavat ensinnäkin tekniikan, kuten esimerkiksi metallurgian tiedollista merkitystä. Toisaalta nomaditieteen käsite viittaa myös niin sanottuun insinöörimatematiikkaan, jossa käytännön sovellettavuus korostuu teoreettisen eksaktiuden kustannuksella. Insinöörimatematiikkaa ovat olennaisesti differentiaalilaskennan erilaiset muodot ja jatkeet, joita Deleuze analysoi jo teoksessa Ero ja toisto. Materiaalisuuden lisäksi teknologian merkityksen korostamisessa on toinen keskeinen piirre. Katsotaan, oliko mulla tässä. No joo. Erossa ja toistossa Deleuzen analyysi keskustelee edelleen kuvaukseen perustuvan tietokäsityksen kanssa, joskin tämän käsityksen kritiikki on sen keskeinen aihe. Deleuze, tässä erossa ja toistossa Deleuze määrittelee differentiaalin dx-luonteen kirjaimellisesti problemaattisena tai ongelmallisena, eli se viittaa ratkaistavaan ongelmaan, ei mihinkään havaittavaan tai suoraan mitattavaan. Myöhemmässä teknologia-analyysissä Deleuze ja Guattari kuitenkin ottavat harppauksen pidemmälle. Tekniikka on juuri konkreettinen aineellinen vaihtoehto kuvaukseen perustavalle tieteelle. Myös Deleuzen vanha jako ilmiön virtuaalisen taustaan ja intensiiviseen aistittavaan dynamiikkaan saa uuden hahmon 1000 tasangon tekniikka-analyysissä. Teknisesti työstettävän aineen virtuaalinen rakenne näyttäytyy singulaarisuuksina, eli poikkeamina tai muutospisteinä, pisteissä, jossa tapahtuu jotain olennaista, kun taas aineen intensiivinen dynamiikka näyttäytyy affekteina. Ja affekteilla Deleuze viittaa ominaisiin tapoihin, joilla olio reagoi ympäristöönsä ja ärsykkeisiin. Singulaarisuudet ja affektit kulkevat käsi kädessä. Esimerkiksi raudan sulamispiste on osa sen virtuaalista rakennetta, mutta raudan taottavuus tai sulaminen ovat sen affekteja. Eli tässä on ehkä se olennainen, tässä ehkä mun mielestä olennainen muutos on se, että kun Deleuze tosiaan siirtyy jollain tavalla tämmöiseen materiaalisempaan tai tietyllä tavalla konkreettisempaan ajattelumaailmaan verrattuna tähän eroon ja toistoon, niin tässä teknologiaympäristössä niin hän alkaa puhua näistä affekteista sen takia mun mielestä, että tässä tekniikassa korostuu tämmöinen vuorovaikutteisuus. Eli se ei sen pelkästään jonkun asian ominaisuus, vaan se, että miten se reagoi johonkin toimintaan tai ympäristöönsä. Niin sen takia hän ottaa mun mielestä käyttöön tämän affektin käsitteen, joka ilmentää tätä ikään kuin intensiivistä todellisuuden aluetta. Ja sitten minulla on tämmöinen esimerkki tästä tämmöisestä niin kuin tekniikan, miten nämä singulaarisuudet ja affektit näyttäytyy niin tällaisella inspiroivalla tavalla, niin on tämmöinen arkkitehti ja insinööri Frei Otto, joka teki tällaisia saippuakuplakokeita 60-luvulla. Eli hän halusi
rakentaa mahdollisimman kevyitä ja kestäviä rakenteita. Ja tähän hän käytti hyväkseen saippuakuplia ja tämmöistä saippuaseosta. Ja ajatuksena tässä oli se, että kun saippuakulpa hakeutuu luonnostaan muotoon, joka minimoi tämän koossa pysymiseen kuluvan energian ja tämän pintajännityksen. Ja niinpä Otto rajoitti saippuaseosta taloa tai telttaa muistuttavilla rakenteilla, jolloin saippuaseos ja sen kalvo näytti sen energiatehokkaimman muodon. Eli tuli tällainen. Eli se kun luonnostaan saippuakupla hakeutuu, se singulaarisuus olisi ikään kuin vaan se pintajännityksen minimoiminen, joka eli sitä tiettyä tilavuutta kohden se käyttää mahdollisimman pienen pinta-alan, josta on seurauksena se, joka ilmenee siinä pallomuotona, mutta sitten kun sitä rajoittaa tällä lailla vähän keinotekoisesti, niin sitten se ikään kuin, vaikka siinä on se sama toimintaperiaate, niin sitten se saa tämmöiset näyttäytyy uudella tavalla. Eli tässä olisi, eli nämä olisi sitten ikään kuin sen uudenlaisia affekteja, mitä tämä tämmöinen tekninen muokkaaminen tuo esiin siitä saippuaseoksesta. Oliko tästä, tästä oli nyt tämä 1000 tasankoa jakso, oliko tästä jotain kysyttävää? Tässä Ilmari, kiitos. Mulla jäi vähän epäselväksi tämä, mitä tekniikka nyt siis ihan tarkalleen ottaen on. Jossain vaiheessa kuulosti siltä, että tekniikka on oikeastaan kaikki, mitä ihmiset tekee, paitsi symbolit. Joo. Kuitenkin kuulosti siltä, että sä erotit tieteen tästä ehkä tämmöisen kuvailevan luonneen. Eli onko niin. tekniikka nyt aina jotenkin niin kuin materiaalisia objekteja tai siitä kyky muokata materiaalisia objekteja? Joo, kyllä toi on mun mielestä ihan hyvä. Että kyllä he käsittelee sitä hyvin laajasti ja sitten vaikka ei siinä ole mitään, heillä se on aika semmoisessa niin kuin arkisessa merkityksessä sinänsä se teknologia. Mutta joo, siinä on tosiaan tämä niin kuin muokkaaminen, tämmöinen aineellisten asioiden muokkaaminen on se niin kuin keskeinen asia. Joo, mutta he ei niin kuin erota sitä. Mun mielestä siinä on selkeästi tämmöinen henki, mitä he ei niin kuin sano ääneen. Mutta mun mielestä siinä on semmoinen selkeä henki, että he haluavat just jollain tavalla korostaa tätä. No he ehkä erottelee sen sillä lailla, kun he puhuvat tästä niin kuin nomaditieteestä ja sitten heillä on tämmöinen käsitys kuin science royale tai majeure, eli tämmöinen jonkinlainen kuninkaallinen tiede tai jonkinlainen tämmöinen niin kuin valtavirta tiede. Siinä on tämmöinen ajatus ikään kuin, että jonkinlainen tämmöinen teoriaan keskittyvä jollain tavalla tämmöinen niin kuin vakiintunut tiede tai tämmöinen niin kuin hyvässä, semmoinen teoriaan painottuva, ehkä jonkun selkeän muotoilun saanut tieteellinen teoria olisi tämmöinen sitten jonkinlainen toinen ääripää, ehkä teoriapainotteinen ja sitten tämmöinen niin kuin jotenkin tämmöinen, mitä ehkä kutsutaan aputieteiksi mahdollisesti, mutta tämmöinen jotenkin tämmöiseen käytännön soveltamiseen niin kuin, painottuva tiede ja tutkimus ja sitten sitä kautta myös siihen liittyvä tämmöinen tekninen kehittäminen, niin olisi sitten tämä toinen jonkinlainen pooli siinä niiden erottelussa. Eli vaikka tämmöinen niin kuin ehkä esimerkki tällä, että just niin kuin vaikka noi differentiaalilaskennan tämmöiset teoreettiset tai aksiomaattiset perustat oli hyvin pitkään, että sitten niin kuin käytettiin, vaikka sitä ei oltu sillä lailla aksiomaattisesti perusteltu, koska siinä se ikään kuin toimi, että jotenkin onnistuttiin luomaan, ehkä voisi ajatella tämmöinen laskennallinen tekniikka, joka sitten toimi, niin sitten toinen ehkä ääripää olisi tämmöinen niin kuin aksiomaattinen joukko-oppi, joka lähtee nimenomaan tavallaan tämmöisistä
täysin niin kuin jotenkin niin kuin määritelmistä tai aksioomista, että ikään kuin ottaa sen semmoiseksi olennaiseksi lähtökohdaksi, eikä jonkun tavallaan konkreettisen ongelman ratkaisemisen. Mut joo. Joo. Pitääkö tekniikan tai teknologian olla intentionaalista? Intentionaalista. No mun mielestä heillä, Deleuzeillä ja Guattarilla korostuu tosi paljon tämmöinen niin kuin kokeileminen ja kokeellisuus. Eli se, että siinä on niin, että se ei ole tavallaan, mun mielestä siinä on olennaista tämmöinen tietynlainen avautuminen jollekin niin kuin tämmöiselle materiaaliselle ilmiölle tai ainekselle ja semmoinen, että sitä ei voi niin kuin, että jollain, niin kuin mä puhuin näistä, että nämä singulaarisuudet ja affektit on jotain sellaista, mitkä sen aineen singulaarisuudet ja affektit on jotain sellaista, mitkä selviää nimenomaan kun tekee sille jotain sille aineelle. Et sikäli semmoinen, ehkä siinä on semmoinen jonkinlainen intentionaalisuus tai semmoinen tarkoituksellisuus, mutta olennaisena myös semmoinen niin kuin avoimuus, että ei tiedä etukäteen, että mitä siitä voisi tulla. Alku. Joo. Majoritaarista ja minoritaarista usein niin kuin lähestytään niin tavan puheessa tai omakin ymmärrys ehkä monesti siellä, että sitä niin lähestytään sille niin normatiivisuudesta jollain tavalla, että tavallaan tämmöistä let's say vasemmisto-ish, tavallaan niin kuin luennossa, että majoritaarinen paha, koska se on tämä royal, se on se valtaa jollain tavalla. Ja minoritäärinen sitten niin parempi, ja sitten kun mä kuuntelen sua niin tavallaan niin selkeästi tavallaan niin tulee läpi, että se on enemmänkin niin laadullinen ero. Toinen on kokeilevampaa, toinen lähtee sitten jostain periaatteesta, aksioimista ja näin edespäin. Miten sä näet tavallaan sen normatiivisen kysymyksen ja ylipäätänsä tavallaan miten se konkreettisemmin Deleuze-ajattelusta käsin erottelisit majoritaarista ja minoritaarista tiedettä? Sulla on insinööri, minoritäärinen vai voidaanko tehdä tämmöisiä karkeita heittäjä vai onko se hienovaraisen? No voi sitä nyt, kyllä nekin tekee semmoisia aika välillä karkeita heittoja, ja on se mun mielestä selvää, että siinä on semmoinen niin kuin, ei nyt normatiivinen, mutta semmoinen niin kuin arvottava, että ei se ei ole niin kuin sillä mun mielestä mikään illuusio, että siitä tulee semmoinen vaikutelma, että okei, tässä on nyt, tää on niin kuin hyvä juttu ja tää on vähän semmoinen tylsempi juttu tai että ei ole niin kiinnostava niiden mielestä, mutta se just mutta on siinä niin kuin mutta ei ehkä se mun mielestä se olennainen juttu niissä on tää just tää luovuuden näkökulma, eli jollain tavalla he pyrkii näissä analyyseissä, jotenkin heitä kiinnostaa tämä tämmöinen jonkinlainen niin kuin luovuuden ja niin kuin jotenkin uusien näkökulmien korostaminen ja hakeminen ja löytäminen, niin sitten he siitä ehkä kumpuaa aina se, että se ikään kuin tämmöinen osa siitä vaikka matematiikasta tai luonnontieteestä tai taiteesta tai yhteiskunnassa, niin sitten se osa, joka jollain tavalla sitten heidän mielestään edustaa tätä tämmöistä jotenkin uudistuvampaa puolta, niin näyttäytyy tällaisena niin kuin jotenkin parempana tai jotenkin niin, mutta löytyykö se niin kriteeristä tavallaan jollain tavalla siihen, että let's say ydinvoima, majoritaarinen, minoritäärinen, ilmastonmuokkaus, näin, tai joku matematiikan ala, niin kuin sä viittasit just, että tämä matematiikan ala on majoritaarinen ja tämä minoritäärinen. Löytyykö se, mitkä ne kriteerit on? No ehkä just se, että kokeillaanko siinä, onko siinä tämmöistä kokeilevuutta. Ja sitten sikäli se on vähän vaikea, koska
se ei niin kuin, mehän vähän muuttaa sitä näkökulmaa Anti-Oidipuksesta tuon 1000 tai niin kuin tyyliään, mutta että se ei tavallaan, niin mun mielestä semmoinen niin kuin kokeilevuus jonkinlainen, että miten vahvasti jossain toiminnassa tai näkökulmassa tai teoriassa, niin miten vahvasti se lähtee jostain ikään kuin uudesta ajattelutavasta tai pyrkii luomaan jonkinlaisia uusia työkaluja, tai sitten miten paljon se tukeutuu johonkin olemassa olevaan ja pyrkii ikään kuin sitten jotenkin tarkentamaan vaan sitä tai ikään kuin ehkä vahvistamaan. Joo. Mutta sikäli ne ei ole, siis jos sitä lukee tarkemmin, niin kaikki tällaiset, vaikka niissä ikään kuin puhutaan tämmöinen konservatiivisuus ja jonkinlainen niin kuin jähmettyminen ja jäykkyys näyttäytyy tämmöisinä vähän niin kuin torjuttavina asioina, niin sitten ne on kuitenkin semmoisia ikään kuin realiteetteja vähintäänkin, joiden piirissä pitää toimia. Että vaikka ne ei jollain tavalla se semmoinen näiden analyysien ja käsitteellistyksien henkenä on usein se, että pitäisi ikään kuin jollain tavalla pyrkiä luomaan uusia ajattelutapoja ja näkemään asiat eri tavalla ja tutkia asioita eri tavalla ja kokeilla uudenlaisia asioita, niin sitten se kuitenkin tavallaan niin kyllä erityisesti tässä 1000 tasangossa, niin siinä he yrittävät luoda vähän tämmöistä monisyisempää lähestymistapaa, jossa ikään kuin nämä tämmöiset niin kuin konservatiiviset tai jonkinlaiset jäykemmät taipumukset ja sitten tämmöiset niin kuin tavallaan räjähtävät ja niin kuin vaaralliset nopeat muutostaipumukset ja sitten näiden välillä olevat semmoiset vähän niin kuin häilyvät taipumukset, niin he tekee tämmöisen erottelun esimerkiksi, jossa sitten siitä tulee vähemmän mustavalkoista, että se on vähemmän mustavalkoinen se lähestymistapa. Joo. Siis tarkoittaa tämä periaatteessa, että on joku paradigman muutos tai tietäjän vallankumous tai joku tämän tyyppinen, niin se on aina silloin minoritaarista tiedettä periaatteessa, mutta että se voi muuttua majoritaarisesti vaan niin kuin kivehtyy niitä vai? No tavallaan joo, voisi ehkä sanoa niin, että kyllä varmaan kaikki jos se tavallaan niin kuin tulee just joku, mitä voisi kutsua tieteelliseksi vallankumoukseksi, niin varmasti se edellyttää aina semmoista niin kuin just tällaista jonkinlaista uudistamista, joka niin, että se väkisinkin melkein niin kuin määritelmällisesti, niin se jollain tavalla uudistaa sitä merkittävällä tavalla sitä koko kenttää. Joo, mutta sitten voisin vielä puhua tästä Deleuzen ja Guattarin viimeisestä yhteisteoksesta, eli Mitä on filosofia? Qu'est-ce que la philosophie vuodelta 1990. Ja siinä he analysoivat erityisesti filosofian eroa luonnontieteestä ja taiteesta. Deleuze ja Guattari määrittelevät filosofian käsitteiden luomisena. Taide taas luo heidän mukaansa aistimuksia ja luonnontiedefunktioita. Lisäksi näitä erilaisia luomuksia ympäröi heidän mukaansa erityinen taso, jonka piirissä luomukset rakennetaan. Ja tässä on ikään kuin niin kuin näiden alojen parametrit, eli taide edellyttää kompositiotason, eli jonkinlaisen tämmöisen sommittelutason, ja filosofia immanenssitason ja tiede viittaustason. Ja mä keskityn tässä filosofian ja tieteen suhteeseen ja eroihin. Tämä filosofinen immanenssitaso viittaa käsitteiden keskinäisiin implisiittisiin viittaussuhteisiin. Eli siinä on ajatuksena se, että se on jonkinlainen tällainen viitekehys tai viitepiste, jonka nämä käsitteet, joka filosofi
luo ja konstruoi, niin se on niitä ikään kuin ympäristö, jossa ne asettuu näihin suhteisiinsa. Ja sitten tieteellinen viittaustaso taas viittaa siihen, että tieteelliset teoriat määrittelevät tietyn kvantitatiivisen viitekehyksen, jonka piirissä mittaukset ovat mahdollisia ja tieteellisillä käsitteillä on merkitys. Viittaustasosta ovat merkkeinä sellaiset raja-arvot kuin alkuräjähdys, valonnopeus ja absoluuttinen nollapiste. Nämä esitetään usein ehdottomina luonnonvakioina, mutta olennaisemmin ne ovat tiettyjen kvantitatiivisten määritys- ja mittauskehikkojen rajoja. Todellisuus näyttäytyy Deleuzen ja Guattarin mukaan lähtökohtaisesti kaaoksena, mutta ihminen luo erilaisia välineitä, jotka kesyttävät tämän kaaoksen. Deleuze ja Guattari kuvaavat ihmisen luovuuden vaikutuksia kahdesta näkökulmasta. Ensinnäkin ihmisen luova toiminta tekee todellisuudesta hallittavamman ja ymmärrettävämmän. Toisaalta vielä olennaisemmin luovuus rikkoo ihmisen itsensä asettamia rajoja ja muotteja. Toisin sanoen, kaikella ihmisen toiminnalla on taipumus urautua ja rutinoitua, myös taiteella, filosofialla ja tieteellä. Tästä näkökulmasta taiteellinen, tieteellinen ja filosofinen luovuus puhkovat tottumusten suojamuuriin aukkoja, joista pieni määrä todellisuuden kaaosta pääsee sisään. Luonnontieteetkin ovat siis olennaisesti luovia aloja. Tiede kehittyy jatkuvasti ja todellinen kehitys vaatii luovuutta, joka mullistaa tieteellisen maailmankuvan. Mullistuminen ei tarkoita kaiken aiemman tiedon kumoutumista, mutta keskeinen löydös näyttää koko alan uudessa valossa. Esimerkiksi suhteellisuusteorialla on ollut tällainen vaikutus fysiikassa ja vastaavasti DNA:n löytymisellä biologiassa. Deleuze ja Guattari pitävätkin luonnontieteitä inhimillisen luovuuden keskeisinä ilmauksina, mutta kuitenkin korostavat erityisesti mitan filosofiassa tieteiden pyrkimystä järjestyksen lisäämiseen luovuuden kustannuksella. Siinä missä filosofia ja taide heidän mukaansa pyrkivät ikään kuin kanavoimaan todellisuuden kaoottisia liikkeitä, luonnontieteet pyrkivät aina luomaan rajatun kehikon, jonka piirissä todellisuus on täysin hallittavissa. Nähdäkseni tämän hallittavuuden merkkinä on luonnontieteissä kvantitatiivisuus, joka merkitsee kaikkien luonnontieteellisten teorioiden ja ennustusten yksiselitteistä empiiristä määritettävyyttä ja mitattavuutta. Tästä huolimatta jokaisen uudenlaisen teorian alkuun sisältyy aito kumouksellinen potentia, sikäli kun teoria ravistelee vallitsevia käsityksiä ja käytäntöjä. Esimerkiksi uuden ajan alussa Galileon esittelemä liikkeen kvantifioiminen vahvisti vähitellen ajatusta todellisuudesta ja maailmankaikkeudesta mitattavissa ja ennustettavissa olevana kokonaisuutena. Tämä taas heikensi keskiajalla vallinnutta ajatusta, että kirkolla ja uskonnolla olisi jo hallussaan kaikki olennainen tieto maailmankaikkeuden toimintatavoista. Evoluutioteoria taas sai ihmisen aseman luonnossa näyttämään huomattavasti aiempaa vaatimattomammalta. Tiedettä siis Deleuzen ja Guattarin mukaan hallitsee konservatiivinen pyrkimys järjestyksen lisäämiseen, mutta se on myös avoin ajoittaisille luovuuden purskahduksille. Ja sitten mä haluaisin ottaa tämmöisen väliin tämmöisen pienen tilan niin kuin, kritiikille ja sitten ennen loppupohdintoja niin tämmöiselle ajatukselle sitten kritiikin pohjalta, mitä Deleuzen, erityisesti näihin Deleuzen luonnonfilosofisiin tai luonnontieteellisen käsitteiden käyttöön on kohdistettu, niin mä niiden pohjalta haluaisin sanoa pari asiaa siitä, miten mun mielestä nämä Deleuzen tavat käyttää luonnontieteellisiä käsitteitä pitäisi ymmärtää. Eli Deleuzen tapa käyttää luonnonfilosofisia käsitteitä on saanut osakseen pääosin kahdenlaista kritiikkiä. Joko Deleuzen tapaa käyttää näitä luonnonfilosofisia tai luonnontieteellisiä käsitteitä, niin joko sitä pidetään käsittämättömänä tai sitten yksinkertaisesti virheellisenä. Ja kuuluisin tällainen kritiikki oli varmaankin 1990-luvulla tämän amerikkalaisen Alan Sokhalin ja sitten belgialaisen Jean Bricmontin kirjoituksissa. Lyhyesti sanottuna tällaiset kritiikit perustuvat lähtökohtaisesti kahdenlaiselle väärinkäsitykselle. Ensinnäkin Deleuze ei osallistu luonnontieteen sisäiseen keskusteluun, vaan hän analysoi sitä filosofisesti
eli tutkii luonnontieteellisten käsitteiden ja teorioiden laajempaa merkitystä. Tähän kytkeytyy toinen perusteeton käsitys, että tietyn erikoisalan ammattilaisilla olisi jonkinlainen yksinoikeus tutkimiinsa kohteisiin, eikä niillä olisi mitään merkitystä tai todellisuutta alan ulkopuolella. Nähdäkseni Deleuzin tapa käyttää luonnontieteellisiä käsitteitä lähtee nimenomaan oletuksesta, että nämä käsitteet kumpuavat jostakin todellisesta, joka ei siis rajoitu vain tietyn tutkimusalan piiriin. Ja sitten mä sanoisin pari sanaa vielä tästä, vetäisin yhteen näitä lankoja. Eli tosiaan Deleuzin alkutuotannossa luonnontieteen ja filosofisen ajattelun suhde on epäselvempi, ja hän omaksuu vapaasti luonnontieteellisiä ajatuksia osaksi filosofiaansa. Eli tosiaan tämä, kun hän puhuu näistä differentiaalista, niin hän käyttää sitä semmoisena vaan osana tätä filosofista analyysiansa, eikä mitenkään erota sitä, että joten kommentoi vähän, että erottaa sen jollain tavalla, että tekee selväksi, että tässä on kyse, että hän käyttää ikään kuin tätä tämmöisenä metafyysisenä käsitteenä laajempana, jolla hän jollain tavalla puhuu todellisuuden rakenteesta jossain laajemmassa mielessä, mutta hän ikään kuin hän olennaisesti ottaa tämän käyttöön, tämän differentiaalin käsitteen, ja sitten sen avulla yrittää niin kuin analysoi todellisuuden luonnetta. Mutta sitten yhteistyössä Guattarin kanssa filosofian ja luonnontieteen ero vähitellen selkiytyy. Teoksessa 1000 tasankoa luonnontiede näyttäytyy todellisuuden vakiintuneiden piirteiden kerrostumien tutkimuksena. Ja mitä on filosofiassa, korostuu filosofian ja luonnontieteen metodologinen eroavaisuus. Niin filosofisen, taiteellisen kuin tieteellisenkin luovuuden mahdollisuus perustuu siihen, että todellisuus on jotakin näille aloille ulkoista. Luovuus tarkoittaakin Deleuzelle kokeellisuutta ja avoimuutta todellisille prosesseille. Kiitos. Joo. Petri, kiitos. Mikä on onko luonto kuin se kaos? No, ehkä ainakin se, miten se ehkä näyttäytyy lähtökohtaisesti. Okei, eli mikä silloin on, jos näin on, niin mikä on se ihmisen jonkinlainen alkuperäinen suhde siihen kaaokseen? Onko sillä jonkinlainen muunkinlainen suhde siihen kaaukseen, vai välittyykö se aina näiden tieteen, filosofian tai taiteen jotenkin muiden, vai onko meillä jonkinlainen niin kuin alkuperäinen suhde siihen kaaukseen, ja jos on, niin mitä se voisi olla? Onko meillä mitään mahdollisuutta ilmaista sitä jollain muulla tavalla kuin näiden kolmen kautta? Ehkä varmasti sen voi kokea niin kuin, ehkä se, mun mielestä mulla tulee ainakin mieleen sellainen, että Deleuze puhuu tällaisesta jonkinlaisesta, niin kuin ehkä, semmoista jonkinlaista niin kuin epätoivoisesta, niin kuin voisi sanoa kaoottisesta, että se varmasti voi kokea, mutta ehkä sen niin kuin, mutta nämä on ne niin kuin, ehkä se voi jollain tavalla en mä tiedä, se voi ehkä jotenkin sillä lailla. Nämä on se merkittävin tapa, miten just nämä tiedetaide ja filosofia on ne niin kuin merkittävimmät tavat tai keskeisimmät tavat, joilla kaaoksen voi saada jotenkin näyttäytymään. Vaikka kyllä se Deleuzin mun mielestä se perusajatus on kyllä se, että nämä niin kuin tiede jollain tavalla aina, niin kuin, hän puhui sitä tämmöisenä hidastamisena, eli tiede jollain tavalla hidastaa nämä kaoottiset liikkeet sellaisiksi hallittaviksi, kun taas taiteessa ja filosofiassa ne ikään kuin sitten pysyisi, ikään kuin kanavoitaisiin jotenkin tällä lailla vähemmän hidastellen. Liittyykö se hallitseminen jollain tavalla siihen kiteytymiseen?
Kiteytymiseen? Niin. No, ei välttämättä suoraan. Tai se on, no, silloin, tai näissä yhteyksissä, missä mä puhuin, niin se oli lähinnä tämmöinen niin kuin esimerkki tämmöisestä niin kuin luonnollisesta luonnonprosessista. Mutta ei mulla, silloin hän käyttää sitä muuten, mutta mulle ei tule suoraan nyt mieleen sellaista, miten se liittyy siihen tavallaan, että ikään kuin luodaan semmoinen että tieteessä ikään kuin luodaan Deleuzin mukaan niin kuin rajallisemmat raamit sille, että miten sitä voi tutkia. Että miten todellisuutta ikään kuin tutkitaan ja mitä siitä voi ilmetä. Okei, viimeinen. Joo. Niin, ollaanko me esimerkiksi unessa puhtaassa suhteessa sen kaaoksen kanssa, koska se ei ole kuitenkaan mitään tiedettä, eikä filosofiaa, eikä taidetta? No, eikö unissa kuitenkin ole tällaiset niin kuin aika symboliset jotenkin tai jotenkin, että eikö ne sillä heijastele meidän kokemusta, tämmöistä jollain tavalla arkikokemusta, tai eikö se pohjaudu kuitenkin, niin, no ehkä se voisi sanoa tämmöistä, että se on tämmöistä merkityksellistä. Mutta onko se sitten niin jonkun niin näiden kategorian alla ikään kuin sun mielestä se kaos? Siis unessa. No, mun mielestä he tarkoittaa kaauksella jotakin semmoista niin kuin täysin käsittämätöntä ja käsittämätöntä ja hallitsematonta, joka sitten näiden, just kun mä viittasin tähän Bergsonin lähestymistapaan johonkin tämmöiseen vähän niin kuin pragmaattiseen tai tällaiseen, että jotenkin ikään kuin meidän käsitykset ja jopa havainnot tavallaan muokkautuu tämmöisen jotenkin käytännön toiminnan ja tarpeiden kautta. Niin jotenkin tuntuu siltä, että niissä unissakin tavallaan yllää nämä tällaiset totunnaiset käsitykset, miten on totuttu jäsentämään asioita ja havaitsemaan. Olisiko se sitten siinä? Joo, vielä. Vielä voi kysyä. Joo, totta kai. Mitä sä ajattelet, onko Deleuzen ajattelu, onko siellä sen niin kuin niiden representaatioiden tuolla puolen siellä niin kuin esikäsitteellisessä jotain tavallaan niin kuin rakenteita, vai onko se niin puhdasta kaaosta niin kuin tässä tavallaan niin kuin, tässä kysyttiin, tapahtuuko se jäsentyminen pelkästään tavallaan siinä niin kuin jotenkin vai onko se joku realismi? On siinä mun mielestä realismi. Se on vähän vaikea kysymys, koska ja tässä vaiheessa mulle tulee mieleen toi Manuel de Landa, että jos kiinnostaa tämä Deleuzin ikään kuin luonnonfilosofia ja jotenkin semmoinen luonnontieteellinen pohja siinä ja tausta tai semmoinen, no pohja sanotaan, niin ne on hyvin mielenkiintoisia, mutta siinä on vähän se yksi ongelma just, no siinä De Landassa on vähän semmoinen, mä rupean heti kritisoimaan, kun mä suosittelen ennen kuin kukaan ehtinyt edes lukea sitä, mutta siinä on vähän se, että se toimii tosi hyvin sellaisena, että jos on kiinnostunut Deleuzesta, ja sitten ei vaan niin kuin ymmärrä ollenkaan, että mistä tämä oikein tulee, niin siitä tulee semmoista todella aika vakuuttavaa väritystä ja semmoista havainnollistusta, että mitä luonnontieteellisiä teorioita on, missä ikään kuin näyttäytyy nämä tämmöiset ajatukset ja käsitteet, mitä Deleuze käyttää, ja Deleuze käyttää hyvin niin kuin sillä lailla nopeasti, mutta tällä Delandalla on just tämä, hän muotoilee sen tällä lailla, että niin kuin hän on tämmöinen teesi, että Deleuze on tämmöinen realisti tai niin kuin jotenkin uskoo tämmöisten asioiden olemassaoloa ja niin edespäin. Ja kyllä se on sillä lailla olennainen, että Deleuze itse kuvasi itseään naiviksi, ja mun mielestä hän niin kuin verrattuna johonkin aikalaisiinsa, niin mun mielestä hän tarkoittaa sillä sitä, että hän niin kuin jollain tavalla puhuu ongelmitta
asioita, tai niin kuin, että asiat on ikään kuin olemassa ja niistä voi puhua, ja sitten hänellä on vaan saattaa olla niin kuin aika semmoinen ei hirveän, tai niin kuin sanotaan aika omaperäinen näkökulma näihin, mutta joka tapauksessa, että tässä mielessä hän ei niin kuin tee tästä semmoista ongelmaa, että onko näitä asioita olemassa vai ei. Mutta ehkä se asia olisi, niin ehkä tämän voisi sanoa tällä karkeasti, että todellisuus on olemassa ja nämä asiat, mitä yleensä ajatellaan, mutta sitten, että me ei ikään kuin tiedetä sitä, niiden luonnetta, että se asioiden luonne on jollain tavalla problemaattinen tai semmoinen epäselvä. Että se näyttäytyy, niin kuin vaikka nyt tässä nämä intensiteetit tai intensiivisyys, niin se mun yksi luonnehdinta oli se, että se on ikään kuin tämmöinen välittömästi aistittava, niin mutta siinäkin on se, että tavallaan voisi sanoa, että Deleuze ikään kuin ajattelee, että me aistitaan kyllä todellisuus ihan tällä välittömästi, mutta sitten me ei niin kuin tavallaan sitä ei pysty artikuloimaan saman tien mitenkään sitä, että se on tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin mössöä, jotain tämmöisiä valoja ja lämpöjä, sikäli tavallaan irrotettuna tästä tämmöisestä niin kuin käsitteellisistä rakenteista ja jäsennyksistä. Joo, Petri. Onko sillä intensiivisuuden käsitteellä Deleuzella joku tärkeä suhde siihen, miten normaalisti käytetään sanaa intensiivisyys, eli tosi intensiivinen kokemus? Niin tämmöinen voimakas. Niin. Joo, kyllä siis se on nimenomaan tavallaan se yksi olennainen luonne näille intensiivisille suuruuksille on tämmöinen, että ne on tämmöisiä asteita, että ikään kuin ne määrittyy, että jos ekstensiivinen suuruus on tämmöinen joku asia, joka muodostuu osista, jotka on toisilleen tavallaan erillisiä, ulkoisia, niin sitten intensiteetti, niin kuin vaikka lämpötila on joku tämmöinen, jos on tavallaan tämmöinen joka määrittyy tämmöisenä asteena suhteessa johonkin tämmöiseen nollatasoon, josta se sitten voi saada eri asteita, eli voimakkuuksia. Että sillä lailla liittyy hyvin olennaisesti, mutta se vaan, miksi siitä voisi puhua monesti ihan vaan voimakkuutena, mutta sitten siinä on tää tällainen tavallaan ehkä se intensiivisyys, se ehkä siihen kytkeytyy näihin sanoihin semmoinen, että jollain tavalla se intensiivisyys on tavallaan jollain tavalla sisäinen ominaisuus, kun taas se ekstensiivisyys on tämmöinen vähän niin kuin ulkokohtainen. Onko se niin Deleuzen sun näkökulmasta Deleuzen filosofian kaikista perustavanlaatuisimmista ulottuvuuksista, koska väitöskirjassakin kyllä, siksi tein sitä väitöskirjan. Joo, kyllä on siinä paljon, joo mun mielestä se on tällainen, just tässä kun ja semmoinen ehkä omaperäinen käsite, koska hän just tavallaan yrittää käsitteellistää tällaista niin kuin jotenkin aistittavuutta. Sellaisena jollain tavalla, että aistittavuus semmoisena, että se on jollain tavalla todellista, mutta jotain niin kuin, vähän niin kuin tämmöisten käsitteellisen ja tämmöisten kuvausten tavallaan ulkopuolella tai jotain semmoista, mitä ne ei niin kuin täysin tavoita, mutta kuitenkin, että sitä voi sitten analysoida, että se ei ole jotain semmoista vaan pelkkä tämmöinen joku kysymysmerkki, vaan että siinä on näitä jotain, että hän sitten analysoi sitä niin kuin just vaikka tänne, että silloin näitä asteita, että se on tämmöinen joku asteista muodostuva jatkumo ja niin edespäin. Joo. Ottiko tämä herra Deleuze kantaa uskontoihin? Kyllä, oliko tarkemmin? No, Ei, kyllähän hänellä on myös uskontoihin liittyviä kirjoituksia, mutta mä en nyt, hänellä ei ole ylipäätään hänellä ei ole niinku oikein sellaisia niinku teesejä asioista, että se vaatisi sellaista. Hänellä on, ja sitten ne on niin erikoisia ne, että se niiden, jos mä, no joo, siis kyllä hän käyttää niin kuin, niitä tulee osittain ehkä tällainen vaikka keskiajan tämmöisestä skolastiikasta, kun hän viittaa niihin. Ja sitten vaikka
pinot. Se on vähän niin kuin, että mitä hakee, tai niin kuin, että se vaatisi vähän tarkentamista, että osaisin sanoa jotain siitä kiinnostavampaa tai ymmärrettävämpää. Mutta siellä on monia tämmöisiä tavallaan uskontoon liittyviä teemoja. Arvi. Tämä vaikutti väärässä oikeassa siinä, että se on semmoisen vaikutelman, että se hän pyrkii korkeammalle abstraktiotasolle, kun se puhuu rikastelee ja filosofia tekee tällaista tavaraa ja tiede tekee tällaista ja taide tekee tällaista. Onko se sen pääjuttu, että kuvailla tällä ilmiötä niin vertailla korkealla abstraktiotasolla? No ei, mutta toi pitää paikkansa, että just siinä viimeisessä teoksessa, mitä on filosofia, niin siinä tämä niinku perusrakenne tai jotenkin nämä perusteesit, mitä mä tässä tällä luonnostelin, niin niissä ne ikään kuin, se on ehkä sellainen tavallaan, no miten se, mutta siinä on jotain semmoista poikkeuksellista, että se on vähän enemmän sillä lailla nousee tällaiselle metatasolle. Mutta yleensähän, kyllä myös tässä teoksessa, niin hänen tyylinsä on pikemminkin semmoinen, tai siis hän luonnehti filosofiansa transcendentaaliseksi empirismiksi, ja se tarkoitti suurin piirtein sitä, että ikään kuin hän pyrkii jollain tavalla jäsentämään tällaista, analysoimaan ja jäsentämään tämmöistä niin kuin aistittavaa todellisuutta jotenkin sillä lailla niin kuin nimenomaan aistittavana, eikä jollain tämmöisellä jotenkin abstraktilla tasolla tai jotenkin abstraktista näkökulmasta, käsitteellisestä näkökulmasta, mutta sitten tämä transcendentaalinen, siinä tarkoittaa sitä, että tämä ei ole niin kuin vaan tällaista ikään kuin jotenkin aistimusten kuvailemista, vaan että ikään kuin näiden ilmiön sisältä pyritään löytämään niiden nämä tämmöiset jotenkin niin kuin periaatteet tai rakenne. Vastaisiko tämä ollenkaan? Sanotaanko, mitä tässä on niin suurimmat tulokset? Suurimmat tulokset on tutkimuksesta? En tiedä. Se on aika... Deleuze, sen voi ehkä sanoa, että Deleuze, niin kun, mä luulen, että hän pyrkii vastustamaan tällaista hyvin... Ehkä sen voi sanoa, että se liittyy tähän sun ekaankin kysymykseen, että hänen tyylinsä, että vaikka tässä nyt on siis siinä Mitä on filosofia-kirjassa vuodelta 1990, niin siinä on tämmöisiä, niin kuin, että siinä on tämmöisiä määritelmiä, että aika selkeät määritelmiä, että filosofia on käsitteiden luomista, että hän ihan sanoo tämän suoraan, eikä niin kuin jotenkin kaartele sitä, mutta sitten muuten hänen tyylinsä on hyvin tämmöinen niin kuin implisiittinen ja sellainen, mitä hän ehkä voisi kuvata tällä toisella peruskäsitteellä immanentti, että hän ikään kuin pyrkii puhumaan asioista jotenkin sillä samalla tasolla, missä ne ilmenee, eikä ottaa tällaista niin kuin jotenkin vähän niin kuin jotenkin erillistä kuvauksen tasoa, josta näitä voisi tarkastella. Niin siihen mun mielestä kytkeytyy tällainen, että ehkä semmoinen tulosten esittely tai semmoinen jotenkin, että nyt niin se ikään kuin ei sovi siihen tähän lähestymistapaan, että ikään kuin pyrkii puhumaan jollain tavalla käsittelemään asioita niiden asioiden tasolla. Ja jotenkin, niin. Sanoit, että sen tulos on, että se on onnistunut käsittelemään sillä tavalla. Niin. No se on tämmöinen onnistunut luomaan monia käsitteitä mun mielestä, joilla on jopa sitten ollut, joita muut ihmiset on innostunut käyttämään. Joo, Joni, oliko Arvi? Kiitos. Joo, kiitos. Niin Joni, ole hyvä. Olisin kysynyt vaan ihan spesifin kysymyksen liittyen tähän kiteytymismineraaliuskysymykseen. Joo. Siis jos mennään vähän enemmän vielä jotenkin ruumiin filosofian tai ruumiin ontologian tai ruumiin fenomenologian. Okei. Mä oon aina ollut viehättänyt tästä niin Nancy Heideggerin kysymyksestä, että onko kiveltä maailma ja sitten jotenkin siitä ajatuksesta, että
okei, kivi on kova, se on ulottuva, se on erilainen esteensä siis siinä mielessä, että sitä voi painaa. Sitten taas oikeastaan, jos kääntää sen kysymyksen oikeastaan siitä, että kivellä on erilaisia ominaisuuksia, se on mineraalinen, niin sitten saattaa miettiä ihon ja muiden mineraalit. Onko Dölö, niin laitoksia Dölösillä ajatuksia siis tästä, missä määrin tämä niin eloton luonto, eloton materiaalinen kiteytynyt luonto tai kivettynyt luonto on niin kuin solutasolla ruumiissa. Siis siinä mielessä ruumiissa, että on jotenkin vaikuttavia ja kovia ja niin sattuu, jos niitä painaa liian kovaa. Mihin sattuu liian kovaa? Siis, että ruumiilla on pinta, jonka voi liikkua esimerkiksi tai jota voi painottaa. Joo. Vastaatko nopeasti? Joo. Tämä sulla viimeinen, niin kun ehditään ottamaan. Joo. Niin ehkä siitä, no tosta tulee mun mieleen se, että Deleuzeilla on kyllä olennainen tämmöinen niin kuin ajatus tämmöisestä ei-orgaanisesta elämästä, eli jollain tavalla, mihin liittyy tämä tekniikankin tavallaan semmoinen keskeisyys, eli tavallaan se lyhyesti sanottuna ajatus on se, että jollain tavalla tekniikka jatkaa tavallaan tätä, on tämmöinen ikään kuin inhimillisen kulttuurin jatke ja tavallaan evoluution, voisi ajatella evoluution jatke, niin siihen se nyt liittyy, että tämmöinen hän pyrkii niin kuin näkee, että se elämän käsitettä ei ole sidottu vaan tämmöisiin niin kuin orgaanisiin olioihin, vaan että se on joku tämmöinen vähän niin kuin laajempi dynamiikka, johon tietenkin liittyy nämä, mutta sitten johon liittyy myös nämä asiat niin kuin elävien olentojen ympärillä. Joo. Joo, kiitos Julius. Tämä oli hieno kokonaisesitys filosofiasta, joka onneksi painoisesti oli luonnonfilosofiassa, mutta hienolla tavalla sitten liittyy tieteeseen, taiteeseen ja tekniikkaan. Ja tämä Deleuze on vaikuttanut varmaan suurestikin taideteorioihin tässä viimeisinä vuosikymmeninä ja arkkitehtuurin postmodernin filosofian yhteydessä. Ja on todella mielenkiintoinen figuuri. Minulla on tässä kiitokseksi annettu tämmöistä vähän tätä perustiedettä ainakin. No niin, kiitos. Syvällisen filosofian lomaan. Joo, kiitos. Ja sitten kiitokseksi keskustelu käynnistyi mukavasti ja jo sieltä alkuvaiheessakin vanhan perinteen mukaan tarjottu esitteitä siellä iltapalaa tuolla lähiravintoloissa ja mennään tähän Dong Bay Houseen ja sinne on sitten mahdollisuus ihmisten lähteä keskustelemaan ja ketkä ovat kiinnostuneita. Oliko sulla se osoite siellä tuossa? Joo, Dong Bay House, katsokaa kännykästä. Rauhankatu. Rauhankatu ja Rauhankadun kulmassa. Joo, Suomen Pankki on vastapäin. Joo. Että kai sulla on aikaa sitten. Joo, on varautunut. Kyllä, kiitos. Yes. Kiitos.